Moi kaikki, mun nimi on Sara ja tää video on ensimmäinen osa 7 päivän aamujooga-haastetta. Tähän harjoitukseen sä et tarvi mitään muuta kuin joogamaton ja itses. Ja jos sä tykkäät käyttää musiikkia, kun sä harjoittelet joogaa, niin mä oon linkannut tohon alas Spotify-playlistin, jonka voit laittaa sinne taustalle soimaan. Okei, lähdetään tekemään harjoitus. Tuu lapsen asentoon balasanaan. Isovarpaat yhteen. Avaa polvet noin maton levyiseen asentoon ja kurota kädet kohti maton etuosaa niin, että kämmenet tulee kohti lattiaa otsamatolle. Anna vatsan levätä siinä reisien välissä. Ja jos ujjayi-hengitys on tuttu juttu, niin ota se käyttöön. Muuten voit ajatella vaan, että pidät sisäänhengitykset ja uloshengitykset mahdollisimman tasaisena. Hengittäen sisään ja ulos nenän kautta. Seuraavalla sisäänhengityksellä nouse pöytäasanaan, eli tuo sun kädet suoraan hartioiden alle. Polvet on lantion levyisessä asennossa. Paina kädet lattiaan ja uloshengityksellä ala tuoda napaa kohti selkärankaa. Levitä lapaluut ja katse tulee kohti napaa. Sisäänhengityksellä avaa sydän, nosta häntäluu ja päälläkin kohti kattoa. Cat cow. Ulos hengityksellä tuo napaa kohti selkärankaa. Sisään hengityksellä avaa sydän. Vielä pari näin. Käytä koko hengitys tähän liikkeeseen. Ja tule sitten takaisin neutraaliin asentoon. Ala kävellä kädet kohti maton etuosaa. Ja tuo rinta kohti lattiaa. Voit tuoda joko otsan matolle. Tai sitten, jos sulla on vähän enemmän tilaa hartioissa, niin voit tuoda sun leuan matolle ja katse eteenpäin. Yritä pitää sun lantio suoraan polvien päällä. Sulava sydän, anahatasana. Ala sitten kävellä kädet takaisin hartioiden alle. Tuu takas pöytäasentoon. Ja sisäänhengityksellä nosta oikea jalka kohti takaseinää. Flexaa se takajalan nilkka. Voit joko olla täällä tai jos haluat mennä vähän pidemmälle, niin nosta myös vasen käsi suoraan eteenpäin. Vedä napaa kohti selkärankaa. Ota syö sisäänhengitys täällä. Ulos hengityksellä tuo polvi kohti nenää, vasemman käden kyynärpää kohti polvea. Sisään hengityksellä kurota, ulos hengityksellä polvi kohti nenää, kaikki tulee keskustaa kohden. Sisään hengityksellä kurota, vielä kerran, ulos hengityksellä vedä napaa kohti selkärankaa. Sisään hengityksellä kurota. Ulos hengityksellä tuo vasen käsi takas maahan ja oikean jalan varpaat matolle. Ala kääntyä kohti taivasta nostaen oikean käden kohti kattoa. Ota täällä sisään hengitys. Ulos hengityksellä oikea käsi tulee oikean korvan viereen. Pidennä oikea kylki.
Sisäänhengityksellä paina vasen polvi lattian ja nosta rintakehä ylös. Uloshengityksellä oikea käsi oikealle jalalle, pidennä vasen kylki, vasen käsi korottaa. Sisäänhengityksellä takas keskelle. Uloshengityksellä tuu takas tähän tuettuun lankkuun. Kurota oikea käsi maton etuosaa kohden. Sisäänhengityksellä nosto. Uloshengityksellä oikealle. Sisäänhengityksellä nosta. Ja uloshengityksellä takaisin lankkuun. Jäädään tänne. Sisäänhengityksellä nosta oikea jalka pois matolta. Vedän napaa kohti selkärankaa. Hyvä lapatuki. Ja jos tuntuu, että haluat vielä mennä vähän pidemmälle, niin koukista oikea polvi ja ota kiinni oikeasta nilkasta oikealla kädellä. Hellästi paina sitä oikeaa jalkaa, oikeaa kättä kohden. Avaa rintakehä. Ja ulos hengityksellä kurota oikea käsi kohti kattoa, oikea jalka kohti takaseinää. Olet täällä yhden sisäänhengityksen ajan. Tuo katse kohti maton oikeaa etureunaa. Ja sitten ala astumaan oikea jalka kohti maton etuosaa. Anjaniasana. Tuu sormen päälle, nosta katse kohti etuseinää. Ja sisäänhengityksellä kurota rinta ja kädet kohti kattoa. Uloshengityksellä kaktus kädet 90 asteen kulma kyynärpäissä. Ja sisäänhengityksellä alan nostaa kädet kohti kattoa. Nosta takajalan polvi irti maasta. Kurota ylös, uloshengityksellä avaa rintakehä, kaktus kädet. Tuo kädet lattialle ja sisäänhengityksellä astu vasen jalka oikean jalan viereen. Uttanasana, eteen taivutus. Sisäänhengityksellä pidennä selkäranka. Koukista vasen polvi. Tuo vasen käsi suoraan kasvojen alle lattialle ja oikea käsi kurottaa kohti kattoa. Tulon selän kiertoon. Yritä pitää lantiotasaisesti kohti lattiaa, samalla kun yläkroppa sydän aukeaa kohti taivasta. Ja yksi sisäänhengitys täällä. Uloshengityksellä ala uida tuo oikea käsi eteen ja takas uttanasanaan. Koukista oikea polvi suorista, vasen jalka, oikea käsi naaman alle. Vasen käsi kurottaa kohti kattoa. Yritän nähdä vasemman käden sormet oikealla silmällä. Ulos hengityksellä ui vasen käsi eteen ja alas uttanasanan. Ala avata jalkoja matonlevyiseen asentoon niin, että varpaat tulee hieman ulospäin, kantapäät hieman toisiaan kohden. Istu sun lantio alas. Ja voit sitten vähän heilua tässä puolelta toiselle. Kädet voi olla maassa, jos haluat nostaa kantapäitä myös pois lattiasta. Sekin sopii. Sen täältä tuo kädet lattiaan. Lähde nostamaan lantiota ylös ja sitten vaan astu sun jalat taakse. Tuu alaspäin katsovaan koiran. Ota täällä pari hengitystä. Paina käsiä kohti lattiaa. Istuinluita kohti takadiagonaalia.
Ja anna kantapäiden tippua kohti maata. Seuraavalla sisäänhengityksellä tuo polvet lattiaan. Pöytäasana. Suorista sun varpaat alle. Nosta vasen jalka kohti takaseinää. Vaihtoehto tuoda oikea käsi kohti etuseinää. Ota täällä syvä sisäänhengitys. Uloshengityksellä tuo oikean käden kyynärpää ja polvi kohti keskustaa, napaa selkärankaa. Sisäänhengityksellä kuurota. Uloshengityksellä kaikki liikkuu kohti keskustaa. Sisäänhengityksellä kuurota. Vielä yhden kerran keskelle. Sisäänhengityksellä kurota. Tuo oikea käsi takas matolle. Ja pudota vasemman jalan varpaat kohti lattiaa. Sisäänhengityksellä kurota vasen käsi kohti taivasta. Tsekkaa, että vasemman jalan ulkosyrjä on maassa. Ja uloshengityksellä kurota vasen käsi kohti maton etureunaa pidentäen vasenta kylkeä. Sisäänhengityksellä nosta ylös. Uloshengityksellä taivuta vasemmalle. Sisäänhengityksellä keskelle. Uloshengityksellä tuettuun lankkuun. Sisäänhengityksellä keskelle. Uloshengityksellä taivuta vasemmalle. Sisäänhengityksellä keskelle ja uloshengityksellä tuettuun lankkuun. Tällä kertaa nosta vasen jalka pois lattiasta. Voit joko jäädä tänne tai sitten alkaa koukistaa vasenta polvea ottaen kiinni vasemmasta nilkasta. Avaa rintakehää ja hellästi. Paina vasenta jalkaa kohti vasenta kättä. Hae pituutta selkärankaan. Ja uloshengityksellä irrota ote. Kurota vasen käsi kohti kattoa. Vasen jalka kohti takaseinää. Tuo katse kohti maton vasenta etureunaa. Ja sitten ala astua. Kontrolloidusti vasen jalka Anjaneyasanaan. Nosta rintakehä ja kädet kohti kattoa sisäänhengityksellä. Uloshengityksellä avaa kädet kaktukseen, avaa rintakehä. Sisäänhengityksellä nosta takajalan polvi, kurota kädet kohti kattoa. Uloshengityksellä avaa rintakehä. Tuo kädet kohti maton etureunaa ja astu oikea jalka vasemman jalan viereen sisäänhengityksellä. Täältä voit avata jalat noin lantion levyiseen haaraan. Ja sitten tuoda sun oikean käden naaman alle. Koukista oikean jalan polvi ja kurota vasen käsi kohti kattoa. Voit joko jäädä tänne tai sitten alkaa kurottaa vasenta kättä oikean jalan sisäreiteen. Sisäänhengityksellä hae lisää pituutta selkärankaan ja uloshengityksellä avaa sydäntä kohti taivasta. Uloshengityksellä tuu takas keskustaan. Vaihda jalat toiselle puolelle. Vasen käsi tulee naaman alle. Oikea käsi kurottaa kohti kattoa. Voit jatkaa matkaa oikealla kädellä vasemman jalan sisäreiteen. Sisäänhengityksellä avaa selkärankaa. Pidennä selkärankaa ja uloshengityksellä avaa rintakehää kohti kattoa.
Ulos hengityksellä tuu takas keskelle. Avaa jalat matonlevyisen haaran ja laske lantio alas. Malasana, joogakyykky. Istuinluut kohti lattiaa. Kädet voi tulla Anjali Mudraan sydämelle. Käytä sun kyynärpäitä hyväksi. Sä pystyt niillä aukaisen sun reidet vähän kauemmas toisistaan. Tekee lisää tilaa lantiolle. Pidennä niska. Rentouta katse. Voit jopa sulkea silmät. Keskity siihen, mitä tapahtuu sun kehossa, sun hengityksessä. Ja sieltä tuo kädet kohti lattiaa, paina jalat alas ja nosta lantio ylös. Astu jalat taakse, alaspäin katsovaan koiraan. Ja sitten sisäänhengityksellä tuo polvet kohti lattiaa ja istu kantojen päälle. Suorista selkäranka, sulje silmät, tuo kädet sydämelle Anjali Mudraan. Kiitä itseä siitä, että osallistuit joogaharjoitukseen tänään. Pidit hyvää huolta itsestä. Sitten syvä hengitys nenän kautta sisään. Ja suun kautta ulos. Namaste. Kiitos, että osallistuit tälle tunnille. Huomenna tehdään taas uusi 10 minuutin jooga aamulla. Toivottavasti tulet siihenkin mukaan. Ja paina sitä tykkää-nappia, kelloa ja tilaa kanava. Nähdään ensi kerralla.